Thank you.
Oi jumaliste, mä kuulin mitä se teit. Tossa on hei 10 pulloa kirkasta. Siis aivan niinku parasta jätkä. Mä en olis koskaan usko, että sä kehtaat mennä. Niin siisti, niin siisti. Ai hittoo. Kyllä on hyvä fiilis vanhalla ukolla. Tää on tietty vähän kiusallista mulle, mutta sä voit ottaa ton mun ferkun lainaa siksi aikaa, en